Joulukuun 21. päivä vuonna 1988. Frankfurt Mainesta lähtee Boeing 747, Pan Amin kone, tarkoituksena välilasku Heathrowssa Lontoossa ja siitä sitten John F. Kennedyn kentälle New York. Heathrowsta nousun jälkeen Skotlannin yläpuolella, Logeby-kylän yläpuolella tapahtuu sen ajan maailmanhistorian suurin lentoonnettomuus. 259 ihmistä, jotka on koneessa sisällä, kuolee kaikki. Ja tuo kone, joka putoaa, kun se repeää se koko keulaosaan sen räjähdyksen seurauksena, putoaa Logebyn kylään. 11 ihmistä kuolee lisää, eli 270 ihmistä kuolee kerran. Se on sen ajan maailmanhistorian suurin onnettomuus, terrorismiteko, josta pidätetään jossain vaiheessa eräs libyalainen eversti. Hän kuolee myöhemmässä vaiheessa syöpään. Hän kieltää koko elämänsä, että hän oli se syyllinen. Ja sitten vuosien päästä eräs toinen mies pidätetään tästä asiasta. Mutta ydinasia tässä lento-onnettomuudessa, tässä terroristitekossa oli se, että pystytään näyttämään jälkeenpäin, että ruumaan oli salakuljetettu. Siellä Saksassa matkalaukku, jossa oli kasettisoitin ja sen kasettisoittimen sisällä oli valtava pommi. Ja tämä pommi räjäytetään ajastimen kautta siinä Logeby-kylän yläpuolella. Ja joku voi ajatella, että onko tällä mitään tekemistä Raamatun kanssa. Merkillistä on se, että aivan samaa asiaa, millä tavalla tämä oli salakuljetettu sinne ruumaan tämä pommi, niin Pietarin kirje, toinen Pietarin kirje puhuu salakuljettamisesta. Vaarallisten harhaoppien salakuljettamisesta. Ja niistä tuhoista, jotka sitä seuraa. Otan muutaman esimerkin tästä meidän vuosituhannelta tai 1900-luvulta. Kuka muistaa Jim Jonesin? Miehen, joka johti lahkoa ja 900 ihmistä tekee itsemurhan Guatemalan viidakossa. Jim Jonesin lahko oli hyvin voimakkaasti kristillinen lahko. Se oli alun perin hyvin vahvasti sisällä Jeesukseen uskossa ja näissä tilanteissa. Mutta se ajautui täysin järjettömään tilanteeseen. Davidin Oksa-niminen järjestö, 80 ihmistä Teksasissa kuolee, ja he kaikki oli alun perin syvästi Kristukseen uskovia ihmisiä. Ja tätä listaa voisi jatkaa, ja nämä on kaikki tapahtunut tässä meidän itse asiassa hyvinkin lähietäisyydellä. Ja yksi yhteinen piirre näissä on, että ne on aina rakentunut yhden ihmisen ympärille. Ja niihin on alettu kuljettamaan tällaista salaoppia, tällaista vääränlaisia asioita, vääränlaisia oppeja. Ja me äkkiä ajatellaan, että näillä ei ole mitään tekemistä enää meille tämän päivän kanssa. Mutta tosiasia on se, että mitä lähempänä seurakunnan ylösotto on, sitä takuuvarmemmin saatana pyrkii salakuljettamaan Jumalan kansankin keskelle sellaisia asioita, sellaisia oppeja, jotka saa aikaan hirvittävää tuhoa. Me luetaan toisesta Pietarin kirjeestä, ensimmäisestä luvusta jakeesta 16 eteenpäin. Toinen Pietarin kirje, ensimmäinen luku jakeesta 16. Emmehän me seuranneet viekkaasti sepitettyjä taruja, kun teimme teille tiettäväksi Herramme Jeesuksen Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan olimme hänen valtasuuruutensa silminnäkijöitä. Hän sai Isältä Jumalalta kunnia ja kirkkauden, kun hänelle tuli tämä ylhäisimmän kirkkauden ääni. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mieltynyt. Tämän äänen me kuulimme tulevan taivaasta, kun olimme hänen kanssaan pyhällä vuorella. Niin on nyt meillä profetaalinen sana entistäkin lujempi, ja te teette hyvin,
jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti syttyy teidän sydämissänne. Ennen kaikkea teidän tulee tietää, ettei yksikään raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. Sillä mitään profetiaa ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Israelin kansan keskuudessa esiintyi kuitenkin myös vääriä profeettoja. Samoin on teidänkin joukossanne oleva vääriä opettajia, jotka kuljettavat keskuuteenne salaa turmiollisia harhaoppeja. Kieltävätpä Herrankin, joka on ostanut heidät ja tuottavat itselleen äkillisen tuhon. Moni lähtee seuraamaan heidän irstauksiaan, ja heidän takiaan totuuden tie tulee häväistyksi. Ahneudessaan he valheellisin sanoin pyrkivät hyötymään teistä, mutta heille muinoin langetettu tuomio on yhä voimassa. Heidän tuhonsa ei torju. Kysyn tänään, että oletko oppinut erottamaan Jumalan pojan Jeesuksen Kristuksen äänen valheprofeetoista? Mä sanoin, että seurakunnan yksi tärkeimmistä armolahjoista lopun aikana on henkien eroittamisen armolahja. Ja se aika, jossa me tällä hetkellä eletään, ja varsinkin se hengellinen aika, tämä pitää sisällään ties minkälaisia ääniä. Ja yksi yhtenäinen osa näillä äänillä on se, että nämä äänet väittää, että näin sanoo Herra. Mutta mä kysyn tänään, että onko kaikki se, mitä me kuullaan, mitä me nähdään, mitä me luetaan, onko se oikeasti Herrasta? Vai löytyykö siitä epäaitoa, vajavaista, jopa väärää siitä joukosta? Ja tämän asian ymmärtämiseen tarvitaan henkien erottamisen armolahjaa ja tervettä maalaisjärkeä. Se, joka sanoo, että Jumala menee yli oman sanansa. Se, joka sanoo, että Jumala menee ikään kuin tämän terveellisen maalaisjärjen, jonka hän on meille antanut, sen yli, niin ei ymmärrä vielä Jumalasta yhtään mitään. Ei Jumala mene oman sanansa yläpuolelle, eikä yli. Hän pysyy sanassa ja sanan mukaan. Ja Jumala on antanut seurakunnalle armolahjaksi yhden lahjan, ja se on henkien erottamisen armolahja. Ja se on äärimmäisen tärkeää, että se toimii tänä päivänä. Se toimii sinun elämässä, se toimii minun elämässä, ja toisaalta hän on antanut myös maalaisjärjen. Johanneksen kirjeessä sanotaan, että koetelkaa kaikki henget ja kaikki sanomat. Onko ne Herrasta? Ja mä kysyn tänään, että millä me sitten koetellaan? Mitkä on ne 3 elementtiä, jotka Raamattu on sanottu, millä me voidaan koetella sen, että mikä on Herrasta? Mikä on Jumalan sanan mukaista? Ensimmäinen asia, jonka Jumala on alleviivannut ja jota Jumala ei koskaan tule muuttaa. Jumalan sanalla tulee koetella kaikki hengen sanomat ja profeetat. Onko ne Herrasta? Kyllä Johanneksen kirjeessä sanotaan, että pitäkää se, mikä hyvä on. Ei meidän tarvitse kaikkia uskoa, eikä kaikkia ole ikään kuin nielemättä ja purematta niellä. Toinen asia, jolla me voimme ja meidän tulee koetella, on Pyhä Henki. Jeesukseen Kristukseen kuuluvalla ihmisen sydämessä asuu Pyhä Henki. Ja Pyhä Henki tunnistaa sen aina, mikä on Herrasta ja mikä ei ole. Mikä menee sanan yli ja mikä on aivan jotain muuta. Mutta Pyhä Henki tunnistaa myös sen, mikä on Kristuksesta. Pyhä Henki tunnistaa profetaalisuuden 3 tärkeintä aluetta. Se on lohduttaa, kehottaa ja rohkaista. Ensisijaisesti ei ole kysymys tuomitsemisesta, vaan lohduttamisesta, kehottamisesta ja rohkaisemisesta. 1 Korintolaiskirje 4, jakeet 1-3 sen sanoo. Eli meidän tulisi koetella Jumalan sanalla ja Pyhän Hengen avulla ja sitten tällä terveellisellä maalaisjärjellä. Tätä ei pidä heittää niin kuin roskakoppaa, eikä mä väitä, että täällä olisi ketään, joka se heittäisi. Mutta mä oon tämän hengellisen elämän aikana nähnyt niin paljon sellaista, kun on heitetty roskakoppaa asioita.
Kuka muistaa sen ajan Suomessa? Kun tänne lanseerattiin siinä 70-luvulla, ei ehkä kovin moni, mutta ehkä osa voi muistaa. Se meni yli se kaikki. Mäkin olen Turussa rukoillut useiden ihmisten puolesta, jotka on toistuvasti kastettu pää edellä vessanpytyssä. Ja se on tosiasia. Ei maalaisjärkeen tarvi heittää roskakoppaa. Ja sekin liike, mistä mä nyt puhun, sehän oli valtavimpia 50-luvun maailmassa. Ihmisiä parani satoja, jopa tuhansia. Yhdessäkin rekkavaunussa oli kymmeniä, satoja kävelykeppejä, rullatuoleja. Jumala toimi ihmeellisellä tavalla. Mutta sitten se ajautui täysin sekavaksi. Miksi? Koska sinne salakuljetettiin sellaisia asioita, jotka ei ole Jumalan sanan mukaisia. Ja yksi asia, mikä mulle on aina niin kuin tärkeä näissä hengen sanomissa, on se, että täytyy, jos ei sieltä löydy Kristusta, ja jos ei se kirkasta Kristusta, niin jotain on pahasti pielessä. Mitä Pietari sanoo tässä jakeessa 16? Emmehän me seuranneet viekkaasti sepitettyjä taruja, kun teimme teille tiettäväksi Herramme Jeesuksen Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan olimme hänen valtasuuruutensa silmintekijöitä. Mitä enemmän on sepitystä, sitä enemmän tulee hälytyskellojen soida. Ja mä väitän näin, mitä enemmän profetiassa on sivuja, A4, sitä enemmän siellä on ihminen äänessä. Ja sen takia sosiaalinen media, jota meistä mahdollisesti monet seuraa, niin mä olen sanonut sen itseni kohdalla, sosiaalinen media ei johda minua, vaan minä käytän sitä. Ja sen takia hengellisesti se kaikki, mitä sieltä tulee, niin jos ei suodattimet toimi, niin me aletaan uskoa asioita, jotka oikeasti on aivan lepikossa. Ja se on täynnä näitä asioita. Ja nyt on viime aikoina tullut sellainen tilanne, sellainen muoti-ilmiö, josta kerran täällä jo saarnasin meidänkin seurakunnalle tulleesta henkilökohtaisesta profetiasta. Nyt on sellaisia profeettoja Suomessa liikkeellä, jotka lähettää omalla nimellänsä. Mutta ne lähettää nyt seurakunnille näitä profetioita. Ja mun täytyy nyt miettiä sitä asiaa. Tässä yhdessäkin profeettatyypissä on sellaisia, että häneltä tulee satoja profetioita ympäri Suomen seurakuntia. Toimiiko taivaissa näin? Mä en uskalla ottaa Jumalan roolia tässä asiassa, mutta kyllä mulla hälytyskellot soi. Mulla soi ihan oikeasti hälytyskellot siinä, että jos kaveri herää aamulla ylös ja sen jälkeen se suoltaa 12 tuntia profetioita, niin onko se kaikki ihan niin kuin välttämättä tervettä ja onko se kaikki niin kuin ok? Että ei välttämättä ihan kaikki nämä asiat mene. Eli mitä enemmän on sepityksiä ja yli Jumalan sanan meneviä alueita ja asioita, sitä varmemmin tulee hälytyskelloja soida. Ja sitten tulee se mun niin kuin lempiasia. Jos ihminen on näissä profetioissa pääosassa eikä Jeesus, niin mä en niitä kovin pitkään kuule. Mä oon niin paljon kuullut ja nähnyt ja lukenut niitä hengen sanomia ja profetioita, jossa kaveri kertoo, että kun hän astuu aamulla ylös sängystä, juo kahvin, lähtee ulos, niin 13 ihmistä tulee heti uskoon. Ja sen jälkeen puoli kaupunkia alkaa tärisee ja värisee ja tekee tätä näin. Mä en usko tällaisia juttuja. Että me saadaan käyttää myös maalaisjärkeä ja Jumalan sanaa tämän kaiken keskellä. Mutta ei meidän pidä nähdä mörköjä siellä, missä niitä ei ole. Jos te nyt kuvittelette joku, että kyllähän Heikkilä päästelee nyt kauheata lakia. En mä päästele, koska nyt mä menen siihen asiaan, mikä on mun ydin tänä päivänä. Meidän ei pidä nähdä mörköjä siellä, missä niitä ei ole. Ja itse asiassa niitä mörköjä ei pitäisi kauheasti aina niin kuin pyydellä läsnä olevaksikaan, kun ei niitä ole. Mitä sanotaan jakeessa 19? Täällä sanotaan, niin on nyt meille profetaalinen sana entistäkin lujempi. Ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin, niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kunnes päivä valkenee ja kointähti syttyy teidän sydämissään. Mä sanon tänään, että Jumalan seurakunta ilman
tervettä ja raikasta ja raitista profetaalista lahjaa ja tällaista voitelua. Tällainen seurakunta on vaarassa ajautua omavoimaisuuteen, uneliaisuuteen ja toisaalta tällaiseen omavoimaisuuteen. Jos Jumala ei ole yliluonnollinen meidän keskellämme, henkensä ja pyhän henkensä kautta ja myös profetaalisen palvelun ja lahjan kautta. Mulle ainakin on ollut elämäni tärkeimpiä asioita Jeesuksen jälkeen se, kun yhtäkkiä seurakunnan keskellä Herra onkin puhunut sellaisia asioita, joita ei voi kukaan tietää. Vuosia sitten oli Kauhavalla paimeneena ja tämä profetia ei koskenut minua. Mutta Helena Penttilä, meidän evankelistoja, oli siellä julistamassa Jumalan sanaa. Yhtäkkiä sen keskellä sen kokouksen hän profetoi, että hyvin pian surupukkia lasketaan arkun päälle. Ja Jumala kutsuu rakkaan ihmisen pois. Suurin piirtein jotenkin näin. Ja siihen tuli sellainen, ymmärrättekö yhtään, siihen tuli semmoinen niin kuin valtava Jumalan hengen läsnäolo ja voima. Ja suurin osa siitä, meitä oli varmaan yli 200 ihmistä siinä seurakunnassa sillä hetkellä, siinä kokouksessa, niin jokainen tajusi, että tämä tulee Herralta nyt tämä sanoma. Ja siitä ei mennyt kauan, ei muutamaa päivää, kun itsellenikin tuttu ja rakas evankelista, Herra otti hänet pois. Ja siinä kokouksessa, jossa tämä hengen sanoma tuli, niin tämän evankelistan mies oli siellä. Ja mä muistan vieläkin, kuinka tämä mies oli lohdutettu siellä kirkossa myöhemmin, kun omaa vaimoa kannettiin arkulla siellä ja Herra oli ottanut evankelistan pois, niin tämä rohkaisi ja tämä vahvisti tämä hengen sanoma. Vaikka oli kysymys kuolemasta, niin profetaalisuuden ydin on rohkaista, lohduttaa ja kehottaa. Ja jos ne puuttuu, niin silloin siitä sanomasta puuttuu paljon. Jos sieltä puuttuu Jeesus, ja jos sieltä puuttuu, vaikka se voi olla hyvin voimakas se hengen sanoma, se voi olla jopa niin kuin voimakas, jossa niin kuin todella tulee niin kuin asiat esille, mutta jos siellä ei ole armoa mukana, niin silloin tulee hälytyskelloja soida. Eli Pietari sanoo, niin on nyt meillä profetaalinen sana entistäkin lujempi, ja te teette hyvin, jos otatte siitä vaarin niin kuin pimeässä paikassa loistavasta lampusta. Raamattu sanoo Paavalin kautta, että henki tekee eläväksi. Kirjain kuolettaa, mutta henki tekee eläväksi. Eli ne kuuluu yhteen. Jumalan sana ja pyhä henki kuuluu aina yhteen. Sen ainoan terveen seurakunnan elämää, siihen kuuluu profetaalinen voitelu ja siihen kuuluu hengen lahja ja niin kuuluu myös henkien erottamisen arvoa. Mä pikkusen vierastan sellaisia seurakuntia, mä oon joskus ollut sellaisissa seurakunnissa, että siellä on se niin sanottu yksi profeetta ja kukaan muu ei uskalla sanoa yhtään mitään. Eihän Paavali niin opeta, vaan kun te tulette yhteen, teillä jokaisella on jotain sanottavaa ja annettavaa, kenellä ilmestys, kenellä näky, mutta sitten Paavali sanoo, kaikki tapahtukoon kuitenkin järjestyksessä. Jumalan seurakunta ei ole mikään sekamelska, eikä tällainen epäjärjestyksessä kulkeva, vaan siinä on järjestys. Ja näin on myös hengen lahjojen kohdalla. Hengen lahjat ei saisi koskaan olla kirkastamassa ihmistä, vaan kirkastamassa Kristusta ja rakentamassa seurakuntaa. Luetaan jakeet 20 ja 21. Ennen kaikkea teidän tulee tietää, ettei yksikään Raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä. Sillä mitään profetiaa ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan pyhän hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Tämä 2 jaetta, tätä sotketaan liian paljon. Eikä lueta niin kuin se on kirjoitettu. Eihän tässä nyt puhuta siitä profetiasta, mikä esimerkiksi minun kautta voi tulla. Vaan tässä puhutaan Jumalan sanan profetioista, jotka vanhan testamentin aikana on tullut. Ja siinä sanotaan, että näitä Jumalan sanan profetioita, niin kuin Raamattu sanottiin, ennen kaikkea teidän tulee tietää, ettei yksikään Raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä.
Ja sitä ei ole, niin kuin miten sanottiin, että sillä mitään profetiaa ei ole koskaan tuotu ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina. Ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Siis tässä ei puhuta nyt minulta tulevalta profetiasta, vaan Raamatun profetiasta. Ne on sinetöity, ne on kirjoitettu. Ja minun profetiani tai sinun, se ei ole Raamatun profetiaa. Jumala vapautti mut jo varmaan yli 20 vuotta sitten, 25 vuotta sitten, niin tällaisten armolahjojen osalta, että kun mä elin semmoisessa, sanotaan hengellisessä kulttuurissa, jossa niin kuin pyrittiin johonkin merkilliseen täydellisyyteen, ja siellä oli näitä suuria profeettoja, ja hyvä kun uskalsi niiden päälle katsoa. Ja sitten Herra vapautti mut, että Heikkilä, sä saat olla ihan vajavainen. Sä saat olla ihan tavallinen Heikkilä. Ja sä voit tuoda sen sanoman, mikä sulle tulee, mutta sun ei tarvitse alkaa nostattaa mitään kruunua itsespäähän eikä kenenkään muuhunkaan päähän. Raamatun mukaan Jeesus on yksin korkea seurakunnassa, ei kukaan ihminen. Ei profeetta ole se, joka johtaa seurakuntaa. Kristus johtaa seurakuntaa, Jumala on antanut vanhimpiston ja paimenet, ja profeetta voi kyllä olla rohkaisemassa, lohduttamassa, kehottamassa, tuomassa Herralta sanomaa. Mutta tämä on se asia, joka mua vaivaa tänä päivänä. Mä en tiedä, miten paljon te seuraatte asioita, mutta tämä vaivaa mua tällä hetkellä. Nämä tällaiset, kun niillä on jo käyntikortit näillä kavereilla. Mäkin tiedän näitä profeettoja, että ne jo tituleeraa itsensä, olen profeetta ja tämän verran maksaa, kun tulen paikan päälle. Herranen aikaisen. Ei ainakaan tähän seurakuntaan tule yhtään sellaista profeettaa. No Sirkkis ei maksas muutenkaan, se on selvä asia. Se ei maksas muutenkaan siinä asiassa. Eli kyllä meidän täytyy säilyttää niin kuin maalaisjärki näissä asioissa. Eli tämän Jumalan sanan profetian, mistä nyt Pietari tässä kohtaa puhuu, sen ymmärtämiseen, selvittämiseen tarvitaan Pyhää Henkeä. Ilman sitä se ei onnistu. Ja sitten Pietari varoittaa meitä toisenlaisista profeetoista ja toisenlaisista profetioista. Nyt mennään siihen salakuljetusalueelle ja siihen mä lopettelen kohta puoleen. Eli täältä löytyy nyt täysin se sama juttu, mitä tapahtui siinä lentokoneessa. Että sen ruuman kautta salakuljetettiin sinne pommi, joka sai aikaan kauhean tuhon. Ja tästä Pietari nyt varoittaa meitä toisen luvun jakeet 1-3. Israelin kansan keskuudessa esiintyi kuitenkin myös vääriä profeettoja. Samoin on teidänkin joukossanne oleva vääriä opettajia, jotka kuljettavat keskuuteenne salaa turmioisia harhaoppeja. Kieltävätpä Herrankin, joka on ostanut heidät ja tuottavat itselleen äkillisen tuhon. Moni lähtee seuraamaan heidän irstauksiaan, ja heidän takiaan totuuden tie tulee häväistyksi. Ahneudessaan he valheellisin sanoin pyrkivät hyötymään teistä, mutta heille muinoin langetettu tuomio on yhä voimassa, heidän tuhonsa ei torju. Eli Pietari sanoo, että näiden valheprofeettojen tuntomerkkinä on irstaus. Ja toisena tuntomerkkinä on se, että he vääristelevät totuutta. Ja kolmantena on ahneus, valheellisuus ja oma edun tavoittelu. Eli silloin kun siellä hengen sanomissa enemmän on esillä ihminen, ja varsinkin niin, että tämä ihminen alkaa määräilemään ja käskemään, tekemään sitä, tätä ja tuota. Mä olen usein käyttänyt tätä esimerkkinä tässäkin seurakunnassa, mutta se on niin todellinen juttu. On Pohjanmaalla työntekijänä, on telttakokoussarja, Haikosen Maijan kanssa sitä pidetään siinä. Ja alkaa rukouspalvelu. Minä rukoilen toisella puolella, Maija toisella puolella ja mä näen mun selkäni takaa oikeasti sellainen noin 2 metriä pitkä mies. Partasuinen äijä kävelee sinne mikrofonit eteen, ei ole kysynyt keneltäkään lupaa, kävelee sinne eteen ja mä rupean kuuntelemaan, kun mä rukoilen siinä jonkun ihmisen puolesta, mitä täällä nyt tapahtuu. Se ukko alkaa veistää sieltä mikrofonista, että jos ette te tee sillä tavalla, kuin minä teitä nyt käsken. Jos ette te tee sitä, tätä ja tuota, että minä tiedän, mitä te olette tehneet.
Jos ette tee nyt tällä tavalla, niin teille käy tosi huonosti. Tällä tavalla tämä mies alkaa sieltä tuomaan. Ja käytiin joskus tuolla vanhalla vapiksella tästä esimerkiksi. Silloin oli oikein vielä hengen uskossa. Mä en pelännyt tällaisia 2-metrisiä äijää ollenkaan. Ja mä nousin ylös siitä tuolilta, raapasin sen mikin siltä äijältä, meni mikrofoni kiinni ja mä sanoin, että nyt kuule ukko loppu toi perille. Voit istua kokouksessa, mutta yhtään sanaa et saa. Et yhtään saa. Ja ei mitään, ukko menee sinne, naama punaisena, puhistelee jalkojansa, niin kuin, jos teitä ei oteta jossakin vastaan, niin pyyhkikää oikein jalkaa. Sitä se siellä teki siellä teltan takaosassa ja puhisi pahan näköisenä. Se oli oikeasti iso mies. Eikä mitään, mä menen siihen jatkan rukoilua ja Maija rukoilee, sitten Maija tyypillisen tapansa. Mä kuuntelin, kun sitä rupesi niin naurattaa. Te, jotka tunnette Maijan, niin hän on huumorintajuinen ihminen. No ei mitään, kokous oli loppu ja se ukko lähti sieltä jollakin auton kinnerillä menemään ja se oli tosi pahalla päällä. Ja sitten mä tuun ulos siitä teltasta ja ihmettelen, että mitä nyt tapahtuu. Siellä teltassa oli varmaan vähän yli 50 ihmistä. Niin nämä kaikki ihmiset, sen kylän ihmiset, se oli Karjoilla, Teuvon Karjoilla siinä lähettyvillä, niin nämä ihmiset tulee sieltä teltan, osa on meidän seurakuntalaisia, osa tuttuja, osa ei. Ne tulee mun ympärille, piirittää mut siihen, mä ajattelin, lykkääkö ne, heittääkö ne kivillä, että mitä tässä nyt on tapahtunut, niin ne sanoi yksi yhteen, ne sanoi, että tajusitko sä yhtään, mitä sä teit äsken? Mä sanoin, että no, mä suljin siltä äijältä suun. Et tunsitko sä sen miehen? Mä sanoin, että en mua ikään edes nähnyt. Et etkö sä yhtään käsitä, että miten sä uskalsit tehdä näin? Sitten ne naiset ja miehet rupesivat kertoa, mitä tämä mies on tehnyt sillä alueella 20 vuoden aikana. 3 avioliittoa on hajonnut, useista perheistä on lähtenyt rahat, ja silläkin hetkellä Vaasan seudulla 1 avioliitto oli hajoamassa, rahat oli lähtemässä. Tämä äijä, tämä profeetta. Ja ne ihmiset sanoivat, että kiitos Jumalalle, että joku uskalsi puuttua tähän asiaan. No totta kai siihen olisi pitänyt jo aikaisemmin puuttua, mutta se oli sellainen liepo. Se kiersi paikasta toiseen, että siitä ei saanut kukaan otetta. No tuli ilta. Mä menin kämpille sitten, mä taisin Isojoella silloin vielä asustella siinä, niin, ja puhelin soi. Täällä on sen ja sen niminen mies. Mä sanoin, että no iltaa nyt vai sitten. Kuulehan poika. Tiedä, tajusitko sä mitä sä teit, että sä hänen profeetan pistit istumaan ja sanoit, että on hiljaa. Mä sanoin, että no mä en kuule sun profetioista tiedä yhtään mitään, mutta niin mä tekin. Hän on Jumalan kuormastossa tällainen, että hän jakaa niin kuin eväitä ihmisille. Että nyt ainoa asia on se, että sinä pyydät häneltä anteeksi ja teet parannusta, että sä oot nyt tämmöisen kauhean mennyt tekemään. Mä sanoin, että kuule ukko, sitä päivää ei tule koskaan, eikä milloinkaan. No se tietysti kiros mut sitten alimpaa, mitä nyt voi ikinä siinä tehdä. Mitä mä haluan tällä sanoa? Mä sanon nyt oikeasti näin, niin kuin Pietari täällä varoittaa. Israelin kansan keskuudessa esiintyy kuitenkin myös vääriä profeettoja. Samoin on teidänkin joukossanne oleva vääriä opettajia. Moni lähtee seuraamaan heidän irstauksia. Heidän takiaan totuuden tie tulee häväistyksi ahneudessaan. He valheellisin sanoin pyrkivät hyötymään teistä, mutta heille muinoin langetettu tuomio on yhä voimassa. Heidän tuhonsa ei torju. Toinen esimerkki. Olen Alajärvellä silloin työntekijä. Ja mun tietämättä mä oon työntekijäpäiviltä tulossa. Seurakunnan sen hetkinen puheenjohtaja on antanut luvan eräälle pariskunnalle tulla sinne puhumaan. Ja mä menen sitten sinne illalla sinne omaan seurakuntaani ja muistan vieläkin, kun mut otetaan takahuoneeseen, tai pariskunta ottaa mut takahuoneeseen, jotka oli muualta kai Suomesta olevia isoja profeettoja olevinansa. Ja ne sanoi mulle näin, että vaikka sä ottaa seurakunnan paimen, niin sinä et puhu täällä kolettipuheen. He pitää kolettipuheen ja joka ainut penni tulee sitten heille. Et siitä he pitää kiinni. Ja se oli yksi järkyttävimpiä hengellisiä tilaisuuksia, missä mä oon koskaan ollut. Se oli niin jäätävä, niin karmiva. Mutta sitten se kolettipuhe, minkä nämä ihmiset piti, tämä mies ja nainen, ne syyllisti, ahdisti ihmiset siellä seurakunnassa, että jos ette te nyt anna, niin Jumalakaan ei siunaa teitä ollenkaan.
Ja silloin mä päätin sen, ja mulla tuli konflikti sen vanhimmiston puheenjohtajan kanssa, niin mä sanoin, että nämä ihmiset ei ikinä tule siihen seurakuntaan enää puhumaan, jossa minä olen. Ja Pietari sanoi, että ikävä kyllä moni lähtee seuraamaan tällaisia. Ja mun mielestä tässä kohtaa on heitetty maalaisjärkikoppa. Se on heitetty pois. Ei enää käytetä sitä, minkä Jumala antaa. Ja sitten Raamatun mukaan meidän tulisi pitää ainoastaan se, mikä on hyvää ja sananmukaista. Kyllä seurakunta tarvii profetaalisen voitelun tähän meidän elämään ja vaikutusmahdollisuuteen, että Jumalan henki saa toimia. Mutta tämän pienen seurakunnan keskellä on yksi kirkas ja hän on Jeesus Kristus, ei kukaan muu. Ja hän ei jaa kunniansa, ei ihmisille. On parempi antaa Jumalalle se kunnia ja rukoilla, että Herra saa koskettaa meitä. Ja niin kuin Mooses sanoi, että minä toivoisin, että te kaikki. Paavali sanoi, että Herra antaa meille erilaisia lahjoja. Ja niin olisi tärkeää, että ne sais kirkkaasti toimia ne lahjat. Ne sais olla rohkaisemassa, ne sais olla kehottamassa. Otan yhden esimerkin tänä iltana, tähän mä lopetan. Raija, sä olit yksi kerta, sä et itse sitä tiennyt. Meillä oli täällä yksi sellainen henkilö jostakin päin Suomeen kokouksissa, ja mä tiesin, että se on tosi huono sape, sillä on selkä ihan sökönä, se on aivan sökönä. Ja sä nousit vaan yhtäkkiä ylös kesken kokouksen loppuvaiheessa, ei siinä mitään sen enempää. Menit nätisti ja rupesit rukoilemaan, ja mä näin, kun kaverilta alkoi kyyneleet vuotamaan siinä. Herra kosketti ja Herra tiesi sen sairauden. Ei meidän aina tarvitse kaikkeen sanoa ääneen. Eiköhän me Jumala tiedä, miten asiat on. Mutta Jumala tahtoisi saada meidät jokaisen liikkeelle ja palvelemaan niillä lahjoilla, jotka Herra on meille antanut. Aamen.